Matkamme viimeinen aamu Pohjois-Amerikan puolella valkeni kuumana ja puolipilvisenä perusrajakaupunkissa Jumassa, Arizonassa. Siitä lähdettiin paahtaa kohti Meksikon rajaa. Meksikolla ja Yhdysvalloilla on yhteistä raja yli 3000 kilometrin verran ja se kulkee länsi-itäsuuntaisesti Tyynenmeren rannikolta aina Meksikonlahteen saakka. Maantieteellisesti suurimmaksi osaksi raja kulkee Rio Grande-jokea pitkin. Tänä päivänä rajalla on yli 1000 kilometriä pituudelta turva-aitta, eli melkein kolmasosa koko rajan pituudesta on aidattu. Sitä alettiin rakentaa 90-luvulla, laajennettiin etenkin Bushin presidenttikaudella. Ja tietysti niin kuin moni tietää, presidentti Donald Trump allekirjoitti vuonna 2017 asetuksen, jolla hän määräsi rajamuurin rakentamisen koko rajan pituudelta. Ja hän kaikin lisäksi aikoi maksattaa rakentamisen Meksikolla. Muuria rakennettiin tammikuuhun 2021 saakka, jolloin Trumpin seuraaja Joe Biden keskeytti heti alettuaan presidenttinä sen rakentamisen. USAn suuntaan rajavalvonta on erittäin tarkka. Niin kuin näette, vasemmalla puolella on hirveät jonot pyrkimässä Yhdysvaltoihin. Meksikon taas ei sen kummempaa rajavalvontaa oikeastaan edes ole, mutta byrokratia senkin edestä. Ollaan vähän niin kuin Meksikon puolella jo. Yritettiin tehdä niin kuin suomalaiset säntillisesti kaikki etukäteen netissä, mikä mahdollista, ja saatiinkin tehty pitkälti, mutta totta kai puuttui joku kuitti ja ne ei uskonut, että maksu on mennyt läpi tästä turistikortista. Piti tehdä koko paperihomma uudestaan. Ei siinä nyt varmaan pitkin mene, mutta nyt on maksettu turistikortti kahteen kertaan. Katsotaan, jos saadaan vakuutuksesta rahaa takaisin, mutta nyt pitäisi vielä tehdä Banjer-siitossa väliaikaisen ajoneuvon maahan tuoni ja jättää $400 deposiitti, että viedään Meksikosta pois toi moottoripyörä sovitun ajan puitteissa, ettei myydä sitä siellä. Katsotaan, miten se menee. Korttikone lakkasi toimimasta ja kun alkoi käteisellä maksamaan, niin ei tarvinnut enää edes täytellä mitään. Alkoi hommat sujumaan. Joo, tää on kyllä jännä, että muuttui yhtäkkiä periaatteet, että ei tarvikaan mitään ihmeempää kuittia tai täytellä, vaan käteistä pöytä ja leimoja alkoi tulla. No, aivan. Welcome to Mexico. Banjer-siito toimistossa yrittää saada väliaikaisia maahantuontipapereita, mutta Suomen rekisteri otteissa ei ole päättymispäivämäärä, joten siitä nyt sakkaa vähän, mutta eiköhän joku ratkaisu keksitä. Mä luen tässä jossain. Baja-California pitäisi ajaa kokonaan läpi melkein. Lapatsista. Englantia. Eli erikoislupaa tuohon trafipapereihin, että ei tarvi olla päättymispäivämäärä. Ymmärsinkö oikein? Kyllä se näin on. Paulilla ei ole siihen alkuperä. Missä se Paulin alkuperä? Mistä minä tiedän? Se on kokeissa. Se on jo myyty jollekin. Ei, mut siis. Nyt olisi kaikki paperit tehty. Voi jatkaa Meksikoon. Baja California on semmoinen autonominen alue, tänne ei tarvi mitään lupia, mutta me mennään vielä Manner-Meksiko Lapatsista Mazatlanin laiva ja sieltä Guatemalan suunta. Niin pitää olla vähän enemmän sitten paperihommia tehtynä, mutta kaikki pitäisi olla kunnossa. Mutta tiedä sitä, jännä systeemi vaihtelee vissi virkailijan ja tuurin mukaan. Esimerkiksi monet pyörät tarkistettiin, mun pyörä taas viitotettiin menemään eteenpäin. Mut hei, Meksikossa olla. Että kaikki meni. Ui, excelento! Mailit vaihtuu kilometreiksi, varmaan loppumatka pärjääkin niille. Noin. 9000 kilsaa tasan tarkka on Alaskasta Meksikon rajalle. Hyvää janon sammuttaa vedellä. Ei jumali. Tulli laitettu.
cocina, me gustas tú. Me gusta camelar, me gustas tú. Me gusta la guitarra, me gustas tú. Me gusta el reggae, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Hyvin sijoitettu kyltti. Meillä oli taas aika paljon tuuria mukana matkassa, sillä aika kun nautimme Las Vegasin auringosta ja mukavasta säästä, Baja-Kaliforniassa oli hurrikaani, trooppinen hurrikaani nimeltä Cape, joka toi mukana paljon sateita, tuulia, tulvia, kaatuneita puita ynnä muuta, tiet poikki. Ei tiedytty siitä oikeastaan mitään, katsottiin vaan, että okei, no tuolla vähän huonohko keli Baja-Kalifornian suunnassa, mutta toivottavasti paranee ennen kuin ollaan täällä. Kuningas aika saavuttiin, sille tiet avattiin juuri samana päivänä, kun lähdettiin ajamaan San Felipestä kohti Guerrero Negroa. Ja myöhemmin meille selvisi, että kun päästiin Guerrero Negro, niin samana päivänä avataan tie Guerrero Negrosta eteenpäin kohti Loretoa ja La Pazia. Käytännössä meidän matka ei estynyt millään lailla muuta, kun jouduttiin välillä kiertää kiviä, hiekkakasoja, vähän kaatuneita puita odottaa tietöitä ja muuta, mutta sutjakasti päästiin etenemään. Kuivunut hiekka näyttää siltä, että se on kova ja sen päällä voisi hauskasti ajaa, mutta ei kannata erehtyä kokeilemaan. Nyt on kumi ihan tukossa. Ei mitään. Jatketaan. Liian kallista. Mennään seuraavalle. Imagine myself in an automobile. 100 miles an hour, only me at the wheel. I want it to shine, to be only mine. The engine has to be just a one of a kind. How many dollars do I need, sir? You know I sure don't have a lot. There must be something we can work out. Well, I'll take it anyway. I guess I could make room. For one, a bottle of rum. We you and me together riding into the sun. Live without care, with the wind in my hair. I'm driving through the desert, yeah, going. Take me where the weeds take me. Far away, weeds take me. I can't stay, weeds take me. Anyway. Imagine myself in an automobile, 100 miles an hour, if you know how I feel. Kattuksilla kokoa täällä päin. Varmaan semmonen 8-9 metrin möhkäle. Täällä on kokonainen metsä. Kuvaa ja jatkuu. Say, take me where the wheels take me. Far away, wheels take me. I can't stay, wheels take me. Any place today. Oh, I'm going to San Diego. Here I come, San Francisco. Won't be long, Sacramento. Oh, yeah, in the sun, I just might go. Tässä kiristetään toi
tasapainoakselin ketjukin. Pitää tehdä tähän malliin 10 tonnin välein. Se on nyt tehty. Baja California eli Alempi Kalifornia, jos suomeksi sanotaan, on Meksikon pohjoisin osavaltio. Täällä asuu noin 3 miljoonaa asukasta, joista kuitenkin suurin osa Meksikalin, Ensenadan ja Tijuanan kaupungeissa, jotka ihan siellä Amerikan rajan tuntumassa. Loput on aika asumatonta erämaata. Alueelta pienellä niemimaalla on varsin rikas maantiede. Vuoristo jakaa sen keskeltä kahtia itä- ja länsiosin. Vuorten välissä olevat laaksot ovat oivaa maata maanviljelylle. Miedot tuulet tyyneltä valtamereltä ja kylmä Kalifornian virta tekevät ilmastosta miellyttävän ympäri vuoden. Lapatsista eteenpäin olisi tarkoitus jatkaa Manner-Meksikoon Kalifornian lahden yli 13 tuntia kestävällä laivalla. Baja Ferries on yksi kahdesta firmasta, jotka siellä operoi, kulkevat 3 kertaa viikossa. Ja varaussysteemi on semi-monimutkainen, sillä varaussivusto on ainoastaan espanjaksi, eikä siitäkään saa varattua suoraan, vaan jotenkin pitää kikkailla ja liput taitti saada. Katsotaan, miten laivamatka menee. Siellä rouvat, pekalet, polttaa lippuja. Mutta tällä kertaa ei ole kabareen kyseessä, vaan laivalla. Vai mitä? Moi, katsotaan, onko siellä kabareen?